No niin, tervetuloa Soista Keskusteluun tänään. Ja tänään olisi vähän erilainen video. Tämä on nimittäin tutorialivideo. Tutoriali olisi, että kuinka tehdä Matrix-efekti. Se toimii niin, että aukassa on Notepad. Pad. Mulla on jo se. Täällä on Tsunami, Notepad Tsunami. Sitten, kun olet aukas Notepadin, laitat Miukumauku, Echo, Off. Jos tätä ei tulisi, niin se ei aukeaisi CMD, laitetaan pause. Siksi, että kun tämä aukeaa, niin, tai siis kun se tulee, niin kun minä painan jotain näppäintä, sitten se vasta lähtee. Minä painan sitten Color 0. Color 0 on musta ja A on vihreä, eli musta tausta ja vihreät kirjaimet. Sitten Mode 1000. Muuten, jos se olisi, niin muuten jos se olisi ihan normaali, se olisi niinku tämän kokoinen. Mutta sitten kun se laitetaan 1000, se tulee paljon isompi. Sitten 2 enteriä, kaksois.A. Sitten laitetaan Echo, että se toistaa tätä. Laitetaan prosenttimerkki, random, prosenttimerkki. Kopioidaan tämä. Kopioi, liitetään. Niin paljon kuin haluat. Mä laitan tätä tarpeeksi. Noin. Sitten taas space go to A, jotta tämä toimisi, tämä shaipa. Sitten tallentaa nimellä. Ihan sama mikä. Noin. Laitan työpöytä. Laita ihan mikä nimi tahansa. Ja sitten se pitää tallentaa .bat-tiedostona. Ja sitten paina tallenna. Ja sitten mennään paina. Ja sitten siinä. Se ois sitten siinä tämä video. Kiitos, että katsoit. Toivottavasti pidit. Muista jättää tykkäys ja kommentoida ja tilata. Se ois sitten minun puolesta moro. Tekessu kiittää ja kuittaa.